Melkoinen jokerikortti on myös ranskalainen Nicolas Anelka, joka julkaisi oman elämänkertakirjansa. Ja tuo kirja on herättänyt myös Englannissa kovan kohun. Arsenal-ajoissa suurimmat puheet ovat olleet. Kirjassa Nicolas Anelka kertoo, että hänellä ja Patrick Vieiralla ei aina kaikki asiat loksahteneet kohdalleen. Ja kirjassa hän erittelee yhden tilaisuuden, jossa Anelka epäonnistui maalinteossa kamppailussa. Vieira katsoi tulisesti perään ja ottelun jälkeen oli sitten antanut asiasta palautetta. Ja kun Anelka oli ollut eri mieltä, niin Patrick Vieira oli lyönyt Nicolas Anelkaa, kuinka se nyt sanottaisiin sitten kohtuuden nimissä, sukuelimellään. Tämän sorttisia paljastuksia löytyy sitten Anelkan kirjasta. Toki hän itse ei ole niitä aivan helpoimpia pelaajia ollut koskaan. Kirjan nimikin taisi olla tyyliin It wasn't me, it was the other guy. Tällaisella kummelihuumorilla varustettuna. Ei nyt aivan sanasta sanaa, mutta jotakin siihen suuntaan se oli. Nicolas Anelka kaikesta huolimatta kuitenkin huippuhyökkääjä. Viime kaudella siis 17 maalia Chelsealle. On Ancelottille